Haagan liikenneympyrä Helsingissä. Varmasti Helsingin ellei koko Suomen vilkkaimpia kiertoliittymiä. Nykyään kevyt liikenne pääsee sen ohi sujuvasti ja turvallisesti alikulkuja pitkin. Kiertoliittymän 5 liittymästä 3 ali pääsee alikulkuja pitkin, 2 liittymää pitää ylittää liikennevalo-ohjattua suojatietä käyttäen. Tänne rakennetaan boulevardikaupunki. Länsi-Helsingin raitioteiden yleissuunnitelmasta löytyy tieto. Liikenneympyrän alikulkuyhteydet muutetaan suojatieyhteyksiksi. Ja tätä perustellaan miellyttävyydellä ja virkistäytymisellä. Kenen mielestä suojatiellä liikennevaloissa odottaminen on miellyttävää? Perustelut tuntuvat todella ontuvilta. Lähtisitkö kanssani liikennevaloihin virkistäytymään? Haagan ympyrän asemakaavan muutoksen selostuksessa sivulla 34 mainitaan seuraavaa. Jalankulun näkökulmasta yhteydet paranevat kaavan eteläosissa alikulkujen vaihtuessa katutasoon ja valoohjatuiksi yhteyksiksi sekä nykyisen liikenneympyrän estevaikutuksen poistuessa. Nykyinen liikenneympyrä ei ole haitannut elämää millään lailla. Ne tulevat liikennevaloylitykset ovat estevaikutus. Mikä ihmeen pakkomielle Helsingin suunnittelijoilla on laittaa kaikki liikkujat samalle tasolle? Länsi-Haagan aukion havainnekuvassa nähdään kuinka kaikki tienkäyttäjät ovat samassa tasossa. Jalankulkijat, pyöräilijät, sähköskootterit, bulttikuskit, autoilijat ja ratikat kaikki törmäilevät toisiinsa. Jalankulkija saa koko ajan varoa henkensä edestä. Todella vaarallinen ja ahdistava paikka liikkua. Kyseessähän on kaiken lisäksi Suomen vilkkain liikenneympyrä. Ei näin tehdä turvallista ja viihtyisää kaupunkia. Tutkitaanpa hieman läntisen boulevardikaupungin suunnitteluperiaatteita. Suunnitteluperiaate 10. Ei mahdollista sujuvaa autojen läpiajoa. Liikenteen haittaamiseen valoohjatut suojatiet ovat paljon parempi keino kuin jalankulkijoiden alikulkuväylät. Autoliikenne saadaan pysäytettyä monta kertaa liikenneympyrän kohdalla. Käyttääkö Helsinki jalankulkijoita autoilun vaikeuttamisen välineenä? Turvallisuudella ei ole niin väliä. Jalankulkijoille asia koitetaan selitellä miellyttäväksi ja virkistäväksi. Samaan aikaan kaupungin toisella puolella. Stansvikissa on yksi ehkä Helsingin hiljaisimpia teitä. Stansvikin tie.
Siellä Helsinki rakentaa sen tien rinnalle erillisen jalankulku- ja pyöräilyväylän muun muassa turvallisuuteen vedoten. Taas perustelut tuntuvat ontuvilta. Onko Stansvikissakin jotkut aivan toiset tarkoitusperät kuin mitä kerrotaan? Alkaa jotenkin muistuttaa ystävällisen itänaapurimme propagandaa.